Uskaltaako tänne sisälle tuleekaan perkele? Tohon piti kustaa äsken, saatana. Ei. Täällä on kuski vaihtu, saatana. Joo. Kyllä. Älä valoistaako hakun? Kyllä se on niinku vittu. Teette ensi viikolla kaupat tästä kuule. Ei saa. Kyllä on mahdollinen. No tiedätkö muuten mitä? No, kerrohan. Ehkä turpa huutaa. Vittu. Kyllä. Täysin matka taas jatkuu. Eiköhän DJ aja sitten se loppupätkä, sitten EK, se pahimman pätkä. Mm. Joo, näihin kuvia tunnelmiin. Mm. Vähän niin korvalla. Noin. Joo, kyllä. Tää käynnistelee tää kameraa nyt sen kilometrin verran. Nestijärvi, mutta eipä käydytä siitä, mennäänkin suoraan vielä. Tässä tulee niinku reitti teidän mökillä sitten. Tulee reitti, joo. Kyllä. Ei siinä mitään, jatketaan matkaa. Perillä perkele ollaan. Käsiä latoon kiinni. Mä oon tommoista vain nähnytkään, muuten kuin videoissa. Mitä? Saat määrän päähän vasemmalla. Elikkä tuolla, joo. Näihin kuvia tunnelmiin. Kiitos turvallisesta kyydistä.